Mä oon tosiaan Laura Kangasniemi, mä oon 24-vuotias pararatsastaja. Pararatsastuksessa lajina on kouluratsastus. Mä jouduin ratsastusonnettomuuteen 12.3.2017. Mun hevonen kompastui ja mä putosin sieltä pää edellä. Mä sain vaikean aivovamman ja mun oikea puoli kehosta halvaantui. Ja siinä hetkessä mun elämä kääntyi päälaelleen, että kukaan ei tiennyt, mitä tulee tapahtumaan. 2016 saavutin yhden mun isoista pienen ponitytön unelmista. 2017 mä loukkaannuin vakavasti ja nyt mä oon menossa kohti seuraavaa unelmaa.